Morjesta, morjesta. Ajattelin laittaa saunan päälle. Saunaa tänä iltana. Tässä on puunkantotelin. Tuossa on halkopino. Siinä on paljon halkoja. Mut jees. Otan tästä puita ja halkoja tonne puunkantotelineeseen. Noin. Morjesta, morjesta. Saunassa. Mitäs teille kuuluu? Hei, tämä kanava on Easy Finish. Ja mun nimi on Jarno. Ajattelin laittaa vähän saunaa niin sanotusti päälle. Joo. Tässä on klapi, halko. Mä laitan tohon videon, niin sä voit mennä kattoon ensimmäisen Easy Finish jakson, missä mä olen täällä saunassa ja mä selitän, mikä tämä on. Mikä tämä on? Okei. Käy kattoo se tosta linkistä. Joo. Vähän tuohta. Se on sitten elokuu. Elokuu. Vielä on niin sanotusti yksi kesäkuukausi jäljellä. Eli kesäkuu, heinäkuu ja elokuu. Suomessa on 3 kuukautta kesää. Juu. Sitä alkaa syksy syyskuussa. Noin. Pistetään tuohta tuonne. Tämä on sytyke, niin Tinder. Tinder tarkoittaa myös sytykettä. Tinder, se, te tiedätte, Tinderi. Niin se tarkoittaa sytykettä, mun mielestä. Kyllä, joo, sytyke. Sytyke alkaa palaa sitten. Tinder. Juu. Tosta vähän lisää sytykettä. No, mites teillä menee? Meneekö teillä hyvin? Mitä olette tehnyt tänä kesänä? Mä oon ollut töissä ja lasten kanssa. Ja tietenkin saunonut aika paljon. No en hirveästi jo. Uimassa en ole käynyt. Et lasten kanssa on kyllä käynyt rannalla, mutta en ole käynyt uimassa. Uimassa. Mut lapset on käynyt kyllä uimassa. Jees. Mut hei, ei kai tässä mitään. Pistän ne nuo tekstitys päälle ja sillain. Okei. Seuraava video. Moi moi!